Kaikille. Mä oon Joonatan kanavalta SNS Airsoft. Ja tänään mä teen videon nimeltä Loadout päivitys. Ei. Mä kerron tälle kaiken muuta, mitä mä oon saanut tähän mun Airsoft-harrastukseen, kuten tähtäin ja se mun kypärä. Aloitetaan siitä kypärästä. Se on tällainen kypärä. En muista mikä kypärä, mutta on tämmönen komposiittikypärä. Kevyt ja kätevä. Metsässä tätä ei kannata käyttää, sillä se tarvitsee metsäskypärää. Mä oon käynyt sisäpeleissä. Jos se tarvitsee tällaista. No muuten, sisäpeleistä mä en oo saanut vielä videoa, koska edelleenkin, mutta puuttuu se GoPro. Mulla saattaisi olla ehkä pikkasen rahaa ostaa sitä, mutta en oo vieläkään saanut. Ja mä oon ostanut tällaisen kivan lierikatun. Tätä mä käytän metsässä. Saattaa tulla ehkä videoita jollain tavalla sinne YouTubeen, kun mä menen Granön saarelle, leirille. Tää on täydellinen, tää hattu, täydellinen mun maastoväriin, joka on DPM, mun elppari maastoväri. Ja sitten mä oon käyttänyt tota mun rumpulipasta. Tää on aivan mahtava lipas. Tää toimii sillä tavalla, että siinä on nappi, mikä syöttää niitä kuulia tänne. Viime videossa mä en kertonut sitä teille. Mutta kuitenkin tää lipas tekee normaalin rynnäkkökivääristä konekiväärin. Ja mitäs muuta? Ai niin, se asettaa. Mulla on taas kanssa uusi yksipistekantovihna. Ja totta kai nyt se tähtäin. Se saa kahta eri väriä. Vihreän ja punaisen. Niitä nyt ei varmaan kauhean hyvin erota. Katsotaan tätä tällainen vihreä. Siinä on tällainen normaali piste. Sitten on ympyrä ja vähän isompi piste sinne sisällä. Normaali tämmönen risti. Ja tämmönen risti semmosen pisteen kanssa. Tää maksoi 30 ja mä ostin sen netistä, digilextreme.comista. Yllättävän hyvä tähtäin, 30 tähtäimeksi. Mutta mitäs muuta täällä on? No, ei, tässä ei varmaan enää oo kauheasti mitään. Jos tuolla seinällä on jotain, mikä kiinnosti sua tai mistä haluat tietää enemmän, pistä kommentteihin. Ja taas jälleen kerran, tässä on kaikki mun uudet kamat mun päällä. Tää on se loadoutti, minkä kanssa voisi ostaa metsässä. Ase ei oo paljon muuttunut. Yleensä sisäpeleissä me irrotetaan perään. Ja tää on se loadoutti, millä me menemme yleensä sisäpeleissä. Kypärä on ainoa asia, mikä muuttui tässä. Mutta se onkin aika tärkeä asia, muuten mä en pääse menemään siellä ihan kaikkialla. Tosiaan, se video oli siis siinä. Nähdään seuraavassa videossa, joka tulee luultavasti olemaan toinenkin tämmönen softaamisvideo. Ja edelleenkin, koska mulla ei ole sitä GoPro-kameraa. Joo, jos joku voisi lainata, niin ilomieli tekisi tänne videota sen GoPro-kameran kanssa niistä metsä ja sisä.